Älä lyö kiistä, se on paskaa. Ei tänne saatana ketään tuu. Ruvetaanko kaksin ottelee? Yhdistyksen sihteerin ominaisuudessa ojennan täten vuoden larakuskipalkinnon. Se saatana taas kumyyni. Oh. Tää on tää tonni kakstanen aika paljon pienemmän näkönenkin kuin toi 1,5. Oot sä tän kunnossa kuitenkin? Tää saatana mihinkä mä pääsin. Sitä pitäis tän ohjelmaakin keksi. Eiks me littaa yleensä on mennyt? Saatana kaksisti. Kyllä sitä voi, mutta jaksaa. Mä ainakaan saatana tonne Sohjoon lähden juokseen. Kauppinen. Niin. Tää homma syö kyllä miestä rotan lailla. Niin syö. Mä oon aika väsynyt jo tähän kerhotoimintaan. Niin on mä. Ennakko ensi vuonna tullut? Totta kai. Tää katkaisee kevään aika mukavasti. Mihinkä se on nyt? Mä lähden kotiin. Mitä pääkistellään?